ME-perustuksilta saat vankkaa ammattitaitoa ja osaamista elämäsi tärkeimpien perustusten rakentamiseen. ME-perustus on yritys, joka on erikoistunut perustuksiin, ja ME-perustuksesta saa kaikki perustusratkaisut saman katon alle. ME-perustukset Mikko. Huolehdimme asiakkaidemme projektit suunnittelusta valmiisiin perustuksiin, avaimet käteen periaatteella. Tarvittaessa saat kauttamme myös perustussuunnittelutyön. Ammattitaitoinen henkilöstömme auttaa sinua löytämään tarpeisiin sopivat ratkaisut ja tukee perustusprojektin alusta loppuun. Rakennatpa sitten autotallia tai rivitaloa, savelle tai kalliolle. Meiltä löydät sopivan perustusratkaisun kaikkiin maaperiin ja kaikille työmaille. Tervetuloa tutustumaan perustuksen ammattilaisiin. ME-perustukset. Perustamisen ammattilainen.